Moi, mä oon Esa Holopainen Amorphis-bändistä ja tää on Rockwayn Rick Rundown. Nyt ollaan Helsingin kulttuuritalolla. Meillä on täällä tänään aika massiivinen loppumyyty keikka. Saatiin avattua vielä tai myytyä lisälippuja, että tää on aika turvoksissa. 1700 ihmistä odotetaan. Ja tarkoitus olisi vähän esitellä tietysti aiheen mukaisesti kitarakamoja. Mukanani on mies Jumalan armosta, Janne Mehtis-Metsola, päivä. Kitarateknikkomme. Ja käydään vähän läpi, millä vedetään, minkä takia ja mitä löytyy ja niin poispäin. Lähdetään, mitä on kitarassa, mistä se tulee ulos. Se tulee noista kemppereistä. Se ei ole varmaan kenellekään enää outo lintu. Miksi käytetään kemppereitä, niin se on ihan tuotantojen kasvaessa ja aikanaan sitten myös lentokeikkojen lisääntyessä, niin tämä oli niin kuin huomattavasti kitaristille semmoinen kompromissiratkaisu, mutta ihan erittäin toimiva systeemi, mikä on niin kuin edelleenkin käytössä. Mä en tiedä, kemppärit, kuinka kohan monta vuotta meillä on? 10 vuotta varmaan. Niin, joo. Sitten on tosiaan painohan joku 5 kiloa tuollaisella, että niin. Tässä bändillä on kuitenkin niin paljon kaikkea delay-hommia, niin tuossa pystyy joka biisiin vetämään aina omat performanssit, missä just on määritty delay-arvot. Se on ja sitten kun meillä kaikki menee korviin korvakuunteluun, niin se on yllättävän hyvä. Tietysti siinä on paljon semmoisia komponentteja, mihin kannattaa satsaa. Esimerkiksi hyvät korvamonitorit, missä on ehkä sitten suppanen mukana, niin saa sitten kitaristikin dynamiikkaa. Ja se on, kyllä se niin kuin voi sanoa, että ajan kanssa tulee aika luonnollinen, kiva soittotuntuma. Kuulee kaikki selkeästi ja tietysti kun meilläkin biisit ja valot kaikki on synkassa, taustat, mitä niitä nyt on, niin se on oikeastaan aika ehdoton sitten, että on korvamonitorointi ja kaikki menee linjaan. No lähinnä tuossa otetaan kahdella antennilla yksi suunta-antenni ja tuossa on lyhyt stubu-antenni. Sitten tuossa ylempi on päälaite, alempi on vaan klooni siitä, että jos jotain käy, niin sitten vaan piuhat siihen kiinni ja sitten rokki soi taas. Joo. Täsmälleen samanlainen setup taitaa olla Koivusaarella toisella puolella. Silloin vähän muuta, silloin on tehty yksi performanssi, jos basso kyykkää, niin, mutta joo, tolle. Et siellä on niin kuin bassoasiat ja kitara-asiat on tuommoisessa isommassa räkissä, paljon tavalla. Lentokeikolla lentää yksi kemper vähemmin, että silloin mä konfaan tavallaan teille yhteisen, niin just, joka pystyy heittämään periaatteessa kelle tahansa. Joo. Saadaan yksi taas kolli vähemmän. Tuo lennättäminen kuitenkin taas omassa osassa, kun pitää olla 23 kilo paketeissa ja sitten on vähän enemmän säätöä. Joo. Paljon meillä on muuten biissejä, mitä lentää mukana? Viimeksi oli noin 25 vai 26. Niin. Siinä on paljon tavaraa. Ja paljon laskemista. Joo, jos sieltä saa jonkun vielä koppastua aina pois, niin. Se on itse asiassa aika iso raha pitkässä juoksussa. No kitarajärjestelmää tietysti ohjataan tuolla kemppärin omalla. Tässä on omalla kontrollerilla. Joo. Siellä on lottonumerot mukana. Ja jos tarkkaan, niin kato, niin sulla on niin kovat teostot, että sulla varataan tuo 8. lottonumero. Joo. Tässä mä en tiedä, kuten mitä nuo numerot on. En kerro. No hyvä. Mutta vahvistimet, mihin tässä nyt niin kuin pohjaa nämä omat soundit, niin siellä on Preamp Zonein tekemiä profilointeja. Päävahvistimena siellä on Frajeten Sig X. Sitten mulla on Cleaneessä Bassmania ja oma profilointi omasta Bognerin Sivasta, niin mikä on semmoinen oma luottonuppi, mitä niin kuin analogimeiningeissä yleensä käytän. Hyvin yksinkertainen setup, miten yleensä nyt laitetaan. Tuot löytyy Clean ykköspankista tai presetistä kakkosesta. Krantsi, rytmi ja liidi. Riippuen biiseistä. Niin mä ohjelmoin se biisilista sulle niin. Aina, että sä painat seuraavaan. Joo, tänne on valmiiksi ohjelmoitu biisilista. Että Koivusaarella taitaa mennä midin kautta vaihtuu. Siinä midihakijalla on jokaisen biisin ensimmäisen soundi, sitten polkee itse biisin loppu. Joo. Mä tykkään vaihtaa itse biisit eteenpäin. Jos tulee jossain biisissä joku inspiraatiofiilis, mitä harvoin enää tämmöisessä tuotannossa pääsee toteuttamaan, mutta jos tulee, niin sit pystyy scrollailla johonkin kivaa soundia ja fiilistellä. Onko me noin 60 biisiä meillä on ohjelmoituna? Joo. Joo. Ja tietysti sitten Amorphis-biiseissä on aika paljon rytmisiä dilsoja, niin ne on kätevä sit ohjelmoida etukäteen. Täppiä tulee hyvin harvoin käytettyä, ainakaan itse, että kyllä ne on kaikki niinku ohjelmoitu sit valmiiksi. Ja
Itse asiassa Moonista, niin sinähän Transpose vetää sen puolikkaan alas virettä. Aivan, joo. Kun muuten on D-standardi, niin 2-3 kappaletta menee tuosta SIS-standardista, niin joo. Sen sijaan lennättäisiin uuden määrä keppejä, niin tehdään näillä. Joo, säästytään sitten niin kuin useimmilta kitaroilta ja turhilta virittämisiltä. Et semmoinen puolisävelaskelta toimii vielä, tämän huomattu, että toimii Kemperin kanssa alaspäin ihan ok. Pikkulatenssia siinä, mutta jos ei ihan saa soita, niin pieni latenssi, mutta kyllä sillä pärjää. Tämä Missionin spedu on mulla oikeastaan pelkästään vahikäytössä. Ja yllättävän hyvä vahi ollaan saatu Kemperistäkin kaivettua. Et mä oon niinku pedaaliosastolla vanoutunut Voxin kannattaja. Mä oon käyttänyt iät ja ajat Voxin McLeod-vahia. Ja toi on aika lähellä sitä. Et se ei ole se range mikään ihan niinku kauhean älytön. Pyöri kivasti siellä kekkarialueen molemmilla puolilla aika lievästi. Tää on yksinkertaisuudessaan tällainen. Sitten me voidaan katsoa kitaroita. No niin, nyt me ollaan täällä Mehtiksen kitaramaailmassa. Niin, valtakunta. Oikea termi. Mä käytän ESP Custom kitaroita. Me ollaan itse asiassa molemmat koipparin kanssa käytetty SP vuodesta 2005. Se on ollut erittäin toimiva ratkaisu, erittäin hyvin läjässä pysyviä kitaroita, sanotaan näin, kiertueolosuhteella. Ei paljon tarvitse viritellä yleensä biisien välissä. Joo, sulla pitää hyvin. Tosin olisi kaulat vähän elää, mutta tavallaan niin kaikki laatukitarot niin elää tietyssä määrin. Tämä malli on semmoinen, mikä ESPn kanssa ja maahantuojan musamaailman kanssa suunniteltiin yhdessä. Mä huomasin, että Japanissa on vähän aika paljon Gibson RD-tyyppinen malli eräällä japanilaisella artistilla käytössä. Ja mä sitten kyselin, että niinku, ei varmaan mitään saumaa niinku, lähteä suoraan tekee lakisyystä, copyright-syystä, mutta saatiin sitten modattua tämmöinen. Eli tässä on periaatteessa, jos ESP:n modernit kitarat on tuttuja, niin Eclipse-tyyppinen soololovi tehty. RD-sähän yleensä on pyöreämpi, muodoltaan pehmeämpi. Tässä on reunalistat. Muistuttaa aika paljon sitä Ghost-kitaraa, minkä Hagström tekee, mutta tämä on kooltaan vähän pienempi ja muutenkin ryhdikkäämpi. Ei mitään muuta ihmeellistä. Tässä on paljon samoja komponentteja, mitä ESP-kitaroissa on. Mä käytän Seymour Duncanin mikkejä. Tuossa on 5-9, SH1 ja SH5, Duncanin Customi tallassa. Et nämä on ihan peruspaffeja, molemmat keraamisia, oikein päteviä tähän tarkoitukseen. Säädöt, sulla on tosi niin. Kaula aivan suorana ja todella matala actioni, millä vedät. Joo. Versus taas koipparilla on taas ihan paljon enemmän reliefiä. Joo, mulla on biiseissä on todella paljon soitettavaa, niin mä oon tykästynyt pitämään matalimpaa actionia. On helpompi soittaa ja meillä on hyvin keppiä, että pystyy säätämään matalalla actionilla. Niin, se on totta. Joo, kaikki ei pysty. Lukittavat virittimet, mitä nyt yleensä moderneissa kitaroissa on. Suht ohut koppa, kivan painoinen, ei ole liian raskas. Ikää tulee enemmän, niin ei jaksa enää tuommoisia 4-kiloisia keppejä roikottaa kaulassa. Ja rundeilla huomaa nämä tämän tyyppiset ergonomiset kitarat palkitsee kyllä sitten 30 keikan jälkeen. Tämä tuli mulle tuossa, mitäs tässä nyt on, pari vuotta sitten. Onko se niin Blackboxissa oli eka keikka? Ei vuosi, karvaili vuosi sitten. Vuosi sitten, totta. Joo. Tämä on sen verran nuorukainen. No siis aihio perustuu aivan samaan. Mulla on näitä nyt 3, mutta tämä erottaa muista sen, että tässä on piazzo. Ja nytkin meillä on tänään mukana pari akkaribiisiä, niin tämähän piazzo menee läpi kuin väärä raha. Et se on hyvin lähellä. Hyvin lähellä akkarisoundia, ehkä nyt tuommoista elektroakustista soundia enemmän, mutta tällaiseen tuotantoon sopii vallan mainiosti. Ja piazzo ohjataan minisvitsillä niin kuin yleensä. Tuossa se on pois päällä, keskiasennossa se on. Molemmat. Siellä on molemmat ja takana pelkkä piazzo. Piazzo oli oma volume. Sillä pystyy myös, jos haluaa blendaa vähän akkarirohinaa mukaan. Mitä en ole tehnyt, että kyllä että se on joko päällä tai sitten se ei ole päällä. Että kiva lisä ja säästyy sitten turhalta
elektroakustisen kitaran vaihdolta. Tuossa on kaksi outputtia kanssa, että niin, aivan. Pystyy kikkailemaan, mutta tämä on toinen teepattu, että vain koskaan niin on. Niin on. Tämä tuli itsellekin yllätyksenä, että mennäänkö stereona videoon, tämä kitara tuli, mutta joo. Me ollaan teipattu se ihan sen takia umpeen, että keikkatilanteessa nämä aika ei tule tunnekuohuja. Ei tule tunnekuohuja ja tilanteet on aika nopeita, missä pitää reagoida, niin saattaa mennä plugi väärään reikään, mutta nyt niin ei käy. Eikö niin? Ei. Joo, mutta muuten ihan sama keppi, mitä toi mustakin. Mä käytän kahta kitaraa, sen enempää ei ole kitaroita. En tykkää vaihtamisen ilosta, että sitten tulee akkaribiiseitä tai muuta, missä vaatii piazzoa, niin sitten mä vaihdan. Mutta tämmöinen, siellä valtakunnasta löytyy sitten myös Koivusaaren Espit, ne on Eclipsejä. No näytäpäs itse asiassa koippari, onko se uusi? Tuota sitä vanhaa. No näytä sitä vanhaa. Tässä on vanha tällainen, hyvin hakattu. Tässä joutuu pitämään mikkejäkin alempana sillä lailla, koska tämä on todella halohakkaita hemmoja. Tosiaan tämä Reliefi on tuossa näin kanssa, että, ja kielletään Axonikin korkeammalla, että sopi hänen tyylinsä tuossa hyvin, mutta täysin eri kuin Esalla taas. Ja tässä näkee suoraan, että piesti oikein kunnolla, että ei ole mitään tehdastuotantoista. Mutta hyvä työhevonen. Se on kivan näköinen tuo Tomi Uuskeppi. Niin mitä sulla oli 11.52 tight fitit ja joo. Sitten tuolla on 11.54 noin DDT tuolla koipparilla. D-standardin lähtöjä molemmilla. Eli tää tuli ihan muutama viikko sitten. Mä tein tuohon satin kaulan, tää oli vähän tuollainen liian työksättelevä tällainen näin, niin tää on paljon parempi. Oletko sä testannut muuten? On kiva. Oh. Tässäkin on piazzo kanssa. Taas vaan yhdellä outputilla, mutta Simon Duncanit ja sitten hieno bursti, sävy. Oh. Ja sitten vähän korkeampaa actionia siinä. Kalevalaista symboliikkaa. Oh. Ja noin on kans mukava kevyitä noin Eclipse. Mites toi opun ryhävalas, esittelemmekö sen? Siinä on pari Sandbergin tästä aktiivivassoa. Toinen on tuolla takahuoneessa lämmittelyä varten. Opua rupeaa 3 tuntia ne keikkaa lämmittelemään. Nyt valiteltiin vähän. 50-115 settiä ja sitten aika matalalla actionilla soittaa, että ei runtaa ihan hirveästi. Tyylikäs basso. Joo, tämä on makea. Itse asiassa raitabasso, niin mun mielestä se ei katalogissa näyttänyt niin hyvältä, mutta mitä se näytti taas sitten niin livenä, niin siinä se toimii. Miellyttäviä ja ei runo elää mitenkään ihmeellisesti, että on säätämisen kannalta ollut miellyttäviä. Niinpä. Eikö nämä ole Saksassa tehty? Joo. Joo. Joo, ne kävi sen rundilla siinä tehtaallakin kanssa. Niin totta, aivan. Leku-osasto. Hyvä kysymys. Joo. Eli mä vedän tämmöisellä. Se on Geibel-merkkinen pikkufirma Saksasta. Tosiaan ei mitään paksuta suoraan, ne myydään niin kuin hevenä. Joo. Tuosta seippi on vähän tuollainen erilainen, jos katsoo, niin kuin, että se ei ole. Tämä on niin kuin, mä niin kuin iät ja ajat aikanaan soitin Fenderin plekuilla samanmuotoisilla. Ja voisiko ne olla niitä tortoisen plekuja. Niihin mä tykästyin ja tämä plekuhommahan on hyvin pitkällä sitä, että mikä on fiilis ja mihin on niinku tottunut. Tuo on ihan karma terävämpi kanssa toi. No ihan aavistuksen joo. Saa soitettua vähän nopeammin. Se kuuluu. Halutessa. Joo, mutta siis joo, mä oon tykästynyt näihin. Tämä printti on mukava. Se on semmoinen, tekee pienen gripin tuohon, että pleku ei lähde luistelemaan alta. Että. Mä käytän tämmösiä. Muilla sälleillä taitaa olla Opulia ja no, Koipparilla. No, tuossa, no Dunlopia. Joo, 88 ja tai kuin no joo, mutta sama firma otetaan niinku näitä Gatorin niin. Joo. Oliks tää nyt 96 vai mikä tää? Joo. Aivan. Sellaisia. Niin se on muuten se on jännä miten paljon niinku Plektrakin tekee. Plektran vaihtaminen on niinku semmoinen mahdoton ajatus. Että jos sä saat kouraa jonkun täysin huomattakaan eri muotoisesta plektorasta, niin ei tule yhtään mitään. Niin kuin puhuin, sulla on sohvapleku, että jos sulla on sohvapleku skeva, jos on sama kuulunut pleku, sitten vaihdat jossain vaiheessa uuden siihen, niin, niin joo. Siinä on jo. Kun mennään äärimmäisessä nopeudessa. Niin, just näin. Joo. Mutta kaikki varmaan kitaristit tietää, miten tärkeä itse asiassa komponentti plektra on. Ja grippipuoli vielä. Niin, just näin.
Onkohan tää sun maailmassa muuta esiteltävää? Tulta sitä räkki. No täällä, joo, tulkaa kurkkaa, täällä on tota toi. Ai niin, itse asiassa tällä keikallahan meillä on tota... Koippari vetää 1,5 biisiä tällaisella LTD TL. Se löydään ihan saman langattoman kiinni, vaan silloin omat saunit olisi tehty sille ja hyvin tsupattaa. Täällä on tää, siellä on, on kolme kemppäriä. Joo. Ja langattomat on tässä rakissa. Eli jos hyppäätte tälle puolelle. Niin tässä on hyvä, jos tota, niin tässä yksi on lämmity rekalla, että pystyy pitämään tällaista, mutta lentokeikalla joutuu kaikki pilkkomaan tosiaan niihin. Ja siitä tulee oma säätö, sit, kun niitä kasalaan siinä ja piuhotellaan, mutta tämä on niin helppo sitten, kun tuossa tulee vaan vähän piuhoja takaa. Ja... Tosiaan siinä on koipparin päälaite, koipparin spare, johon on tehty myös performanssi tota, 80, että jos tälle bassolle käy jotain, niin sitten sieltä voi hyppää sinne. Basso on myös DJ tuolla takana, mutta kaikki bassot ajetaan tuon tota, kemperin läpi, koska siinä joudutaan käyttää sitä transpose-hommaa pari kolmeen biisiin. Tuolta tulee noita tota, kovalevyillä tulee noita taustoja ja sitten tulee midi-käskyjä tuonne noin, että vaihtaa koipparille noita PCCC-käskyjä biisin mukaan. Sitten on parit langattomat ja tuolla on pari suunta-antennia. Ja hyvin simppeli ja hyvin toiminut. Kiitos, että katsoitte. Tulkaa katsomaan Amorphis-keikkoja. Kesällä pölähtää. Kesällä pölähtää.